Tervetuloa seuraamaan kamppailusaliyrittäjän My Day. Mitä mun päivään kuuluu? Kello on nyt 11, keskiviikko on päivä. Päästä nyt semmoisen puolikkaan päivä seuraamaan, koska päivähän on mulla normaalisti alkaa siinä suurin piirtein 7, kun lapset herättää. Ja nyt on pahin sirkus on pois alta, kun lapset on saatu viettyä hoitoon ja nyt alkaa sitten se työpäivä. 11 yleensä aloitetaan aina paperihommilla. Päivän pituus, mulla on sinne 8-9 asti suurin piirtein, riippuen päivästä, niin on noita ohjauksia. Tänään on 3 treenit, menee 7:30. Brassijutsu ja lukkopaini 101 treenit. Sitten on napero PJJ 5-8-vuotiaat. Sitten on juniori PJJ 9-14-vuotiaat. Sitten tullaan kotiin. Ja yleensä sitten vielä kyllä jatkuu useinakin päivänä, niin sitten vielä paperihommilla sitten 9-11 kellon ajat suurin piirtein, kun lapset on saatu nukkumaan. Moni on aina kysellyt sitä, että no eihän sun mitään muuta kuin käyt vetämässä vaan ne reenit, niin kyllä tähän päivään kuuluu kyllä aika paljon muuta. Pääsette nyt seuraamaan, mitä siihen päivään kuuluu. Aloitetaan ensimmäisenä niistä paperihommista. No niin, nyt olisi paperihommat tehty. Siinä meni semmonen 2 tuntia aikaa, kun suunnittelin 3 reeniä. Oli erilaisia hallinnollisia asioita, vastasin sähköposteihin, WhatsApp-viesteihin ja niin poispäin. Tässä paperihommissa, kun saa semmoisen kunnon flow-tilan päälle, niin tuntuu, että aika oikein menee siivillä ja semmonen hyvä mieli ja feng shui päällä, niin ei oikein tunnu edes työnteolta ollenkaan, että on se niin kivaa. Seuraavaksi me lähdetään nyt suuntaamaan tonne salille eka ennen sitä pitää varmaan vähän jotain syödä ja sitten hommat jatkuu. Tuli viime viikolla palkattua ensimmäinen kokopäiväinen työntekijä tänne Combat Heavenille siivousavuksi. Sopimus oli, että se siivoilee iltaisin. Me tarjoon sille kokopäiväisen ylläpidon, on katto pään päällä ja joka päivä kun me on tullut nyt tänne salille, niin hommat on hoitamatta. Ukko on täällä ottamassa lepiä, kylellä ja mitä ei ole saatu taas aikaiseksi. Nyt pitää kuule alkaa jumalauta vähän ryhdistäytymään. Nyt katot miten tää homma hoidetaan. Robottiimurin tarkoitus oli jeesata minua näissä imurointihommissa. Toistaiseksi on kyllä hyvin huonolla menestyksellä, mutta eiköhän se nyt saada vielä jossain vaiheessa ohjelmoitua silleen, että se saadaan toimimaan. Mutta se ei voi ikinä korvata tätä luuttuumista, mitä tässä tehdään. Jos jossain salilla robotti hoitaa sen luuttuumisen kanssa, niin ei oikein voi muuta sanoa kuin yäk. Luuttuessa se pitää aina vaihtaa sitä luuttua tasaisen välin ajoin ja sitten eri puolilla, koska muuten sinä vaan levittelet niitä samoja bakteereita joka puolelle. Ja sitten siinä on hyvin tarkka se määrä, mikä pitää olla sitä desinfiointiainetta. Et se ei ole liian märkä se luuttu tai muuta, että se ei toimi sitten bakteeripesänä sinne, että jää itämään tuonne matolle. Tämä on tärkein alue tämä tatami, niin siitä pitää hyvää huolta. Ja täällä ollaan pyritty siihen panostamaan täällä Combat Heavenillä. Kello on nyt 3:30. Eli semmoinen tunne, kun alkaa ensimmäinen jumpanveto. Sitten vedetäänkin 3 tuntia putkeen. Huomenna on ihan supertiukka päivä. Silloin on 5 reeniä vedettävänä ja sitten tietysti nämä kaikki muut hässäkät tähän päälle. Nyt jos olisin fiksu ihminen, niin suunnittelisin jo huomisia reenejä, mutta alkaa olemaan aika väsynyt tähän ralliin. Niin parempi on nyt hetki ottaa vähän lepiä ennen kuin alkaa sitten nuo ohjaukset. Seuraavaksi otan tässä nyt 10 minuutin hetkellisen rauhoittumisen.
sitten on semmoinen valmentajan terapiahetki. Yleensä pyrin aina päivässä semmoinen 20 minuutin oma jumpa ennen kuin nuo treenit alkaa. Että mä monesti niin paljon paremmalla energialla, kun mä pääsen itse reenaamaan myös siinä alkuun, ennen kuin ohjaukset alkaa ja on virkeämpi. Ja joskus kun on päiviä, että pysty vaikka reenaamaan, ollut niin kiire, että niin en ole päässyt itse yhtään jumppaamaan, niin sitten on koko ajan väsynyt olo, kun yrittää vetää niitä reenejä. Niin seuraavaksi lähdetään nyt hakkaamaan pariksi kymmeneksi minuutiksi säkkiä. Lähdetään pyörittämään kättä taakse ja katso se kokonaisuus. Salaliitto on tässä, että kukaan ei ole näköjään pukenut. Yksi on pukenut puvun päälle. Mutta tänne voit osallistua puvun kanssa tai ilman. Käydään perusteita, rassijutsun perusteita. Esimerkiksi tänne nyt on 2 viikkoa aiheena on pakenemiset alta. Ja täällä käy aloittelijoita ja sitten käy myös ihan kokeneita. Tuolla on ruskeavöisiä ja purpuravöisiä ja tämmöisiä. Esimerkiksi ne alueet on valittu silleen, että esim. Vaikka pakeneminen alta ja positiopaino, että sä voi ikinä sitä harjoitella liikaa. Että ne on aina hyödyllisiä, olit se sitten mustavyö tai mikä tahansa. Thank you.
erotaan sen seurasta. Nyt sitten kameralle kuuluu kiinni, että tämä Raikola on ihan tuo tullut ihan uudelleen. Hyvä, kiitos. Siitä hei. Nyt oli 101 reenit. Mulla on vähän kiirettä vielä, kaksi jumppaa pitäisi tässä vetää ja näiden lasten kanssa. Kiitos kun jaksitte katsoa tämän videon. Tykätkää videosta, jos se oli tykkäämisen arvoinen ja kommentoikaa alle, niin mitä te haluatte jatkossa nähdä? Me toivottavasti tehdään näitä tämmöisiä vlogeja, niin saa laittaa ideoita. Mitä reenejä haluatte nähdä ja näin voi kommentoikaa alle. Ja pistäkää kanavan sitten tilauksessa. Kiitos. Influenceri. 20 seuraa.